Minä olen näkymätön. Olen tumma hahmo taustalla. En näy, en kuulu, en tuoksu. En koreile vaatteilla, en koruilla. Minun hiukseni kuuluu olla piilossa. Vain omalle miehelleni voin olla olemassa. Voin olla hiukset omaava nainen, jolla meikkiä, vain kotona. Rukousaikaan minun tulee olla puhdas. On syntiä muuttaa sen, millaiseksi Jumala on minut luonut. On synti ottaa tatuointeja. On synti hankkia rinnat plastiikkakirurgiaan. Jos menetän rintani syövälle, en saa ottaa siihen kaunistavaa korjausta. Fyysinen ongelma poistuu, henkinen astuu tilalle. Minä tiedän, minun tulee olla hiljaa. En saa puhua suurella äänellä, en varsinkaan kovempaa kuin miehet. En saa tuijottaa ketään, eikä kukaan saa tuijottaa minua. Kaupassa laitan kolikot pöydälle, enkä voi ottaa rahaa vastaan miespuolisen myyjän kädestä. En saa kätellä miehiä. En voi mennä mieslääkärille. En saa kulkea yksin. En saa käyttää puhelinta muuhun kuin viestimiseen ja puheluihin. Vältän puhumasta miesten kanssa. En saa paljastaa edes polvea mieslääkärille, jos esiliina ei ole mukana. En saa syödä mitä tahansa. En saa juoda alkoholia. En syö sikaa, liivatetta, enkä edes lääkkeitä, jos niissä on sijasta tehty gelatiinikalvo. Kuljen kaupassa lisäainelistan mukana, jos tarkistan, onko kyseinen E-merkintä sikaperäinen lisäaine vai ei. Syömme aina samaa. Liha ostetaan halal-teurastettuna. Marketin kanaa ei saa ostaa. En saa kuunnella musiikkia. En saa laulaa. En saa mennä ystävieni kanssa enää ulos. Minulla ei saa olla ystäviä. Minulla ei saa olla sosiaalista mediaa. Minun sosiaalisessa mediassahan ei saa olla profiilikuva. En saa käyttää somea. Minulla ei saa olla seuraajia, ei miespuolisia kavereita. Minun pitää valmistaa kaikki ruoka itse. Minun tulee pitää koti ja lapset siistinä. En saa kutsua vieraita ilman lupaa. En saa mennä ulos ilman lupaa. En saa mennä uimaan, koska en saa olla alasti edes toisten naisten edessä. En saa uida ulkona, koska ei ole vain naisille tarkoitettuja uintipaikkoja. En saa mennä kuntosalille, jos se ei ole vain naisille tarkoitettu. En saa koskaan kysyä, minne mies menee tai milloin tulee kotiin. En saa kysyä, missä hän on aikansa viettänyt. En saa itkeä. En saa sanoa vastaan. En saa itkeä, vaikka minua sattuisi. En saa puhua kotiasioista ulkona. En saa käydä konserteissa. En saa pitää kevyttä kesämekkoa. En saa puhua tuntemattomille. En saa säästää. En saa ostaa itselleni mitään ilman lupaa. En saa omistaa autoa. En saa olla iloinen. Jos itken, minun on mennyt paha henki. Jinni. Minua pitää lyödä kovaa, jotta paha henki lähtisi minusta. Minua saa potkia. Minut saa raiskata. En saa itkeä, vaikka minua sattuu. En saa itkeä, vaikka minusta vuotaisi veri. En saa näkyä. En saa olla olemassa. Minua ei ole. Kukaan ei kaipaisi minua. Kukaan ei itkisi perään. Olen näkymätön. Olen ilman olemassaolon oikeutta. Olen arvottomampi kuin koira. Jumalattomuus varjostaa joka henkäystäni. Hengitän vain pysyäkseni elossa. Hengitän hiljaa, etten saisi selkää. Ettei
vaatteitani revittäisi ja heitettäisi roskakoriin. Saan nauraa. Saan olla onnellinen. Saan olla iloinen. Saan näkyä. En halua olla piilossa. En halua olla hiljaa. En halua vaieta. Haluan itkeä, koska minun sattuu. Haluan kuunnella musiikkia. Haluan laulaa. Haluan ja saan tehdä taidetta. Saan nauraa ääneen. Saan hassutella. Saan meikata. Saan tuntea itseni kauniiksi. Saan olla hyväksytty. Saan olla oma itseni. Minun herkkyyteni ei ole paha henki. Minun herkkyyteni ei tarvitse lyödä ulos. Minussa elävä taide ei halua olla hiljaa. Minä saan. Minä saan olla. Minä. Koska minuus ei katoa alistettuna. Minuus on siellä sisällä, minne se on pakotettu. Olen vapaa päästämään irti. Olen vapaa irtautumaan. Olen vapaa siitä kaikesta, joka iskusta, jokaisesta mustelman tuoneesta potkusta. Saan käyttää hajuvettä. Voin ostaa uudet korvakorot. Pystyn omistamaan auton ja päättää, minne sillä ajan. Päätän itse määränpääni. Voin nauraa kovalla äänellä, kovemmalla kuin kukaan mies huoneessa. Voin käydä lääkärissä ilman valvovaa silmää. Voin ottaa lääkkeen ilman tarkistamista. Olen puhdas ilman 5 pesua päivässä. Voin mennä ystävieni kanssa kahvilaan. Saan käyttää korkokenkiä. Sinäkin saat. Sinullakin on oikeus. Tunnetko voiman, jota sinulle lähetän? Parantavia ja eheyttäviä sanoja. Voimaannuttavia, jopa rakastavia. Koska minulla on oikeus olla rakastettu, myös sinulla on. Koska minä saan päättää, milloin menen ulos, sinäkin voit tulla pois verhon takaa. Ainutlaatuinen elämämme ei ole tarkoitettu haaskattavaksi. Ei ole pakko elää alistettuna, toisen vankina. Minä en ole enää vanki. En suostu enää vankeuteen. Älä sinäkään suostu. Minussa oleva minuus ei halua olla hiljaa. Minä saan. Minä saan